jos joku nyt katsoo, että näyttääpä se Klaus Fleming jotenkin huonolta tai jotain, niin minä en ole Klaus Fleming, minä olen siis Timo Isoaho, Klaus Fleming oli estynyt. Toivottavasti minä olen hyvä varaklaus. Ja sitten vielä sen verran, että minun tekemiset ei tietenkään ketään täällä kiinnosta, no heidän tekemisensä kiinnostaa, mutta olen itse toiminut musiikkitoimittajana 90-luvulta asti ja heihin tutustuin 90-luvun lopulla, kun lähdimme Japaniin. Jäätelömyyjänä. Lähdimme Japaniin vuonna 1999 ja tuota hetkinen, katsotaanpas. Täällä oli levyjäkin. Sehän ei mennyt ihan penkin alle se matka, koska tämmöinen sieltä tuli sitten. Hemmot soitti, minä otin kuvia muun muassa. Ja sain sieltä lempinimen IC. Kukaan muu tässä maailmassa ei käytä lempinimellä. Kutsu minua lempinimellä IC, paitsi he. Haluatteko sanoa tästä jotain lisää? No ei hirveästi kyllä. No ei, IC mutta ei tarkoita Intercityä, vaan se ei tarkoittaa Ice Cream. Ice Cream. Tarkoittaa jäätelöä. Varsinkin Aleksi oli erittäin pettynyt tähän tämän matkan jälkeiseen Timon tekemään reportaarsiin tuossa Soundilehdessä, koska Timo oli saatana erehtynyt sinne kirjoittamaan, että bändi oli nauttinut jäätelöä jossain junapysäkillä. Ja Aleksi oli niin saatanan heavy metal, että eihän vittu jäätelö ei käy. Niin, se ei käy. Kuulemma black metallistit olisivat nauttineet viskiä mieluummin kuin jäätelöä. Joo. Ja mutta siis tämähän tuli siitä. Mä voin kertoa tämän story. Me käytiin monesti Allun kanssa lentokentällä juomassa ice cool drinkkejä. Ja nimenomaan siitä tuli ice cool. Ja siitä yhtäkkiä Timo tulee sinne meidän matkaan ja sanoo vittu, että ice cream. Niin siitähän se tuli. Shit sitten happens. Shit happens, joo. Mut Ale, sanoppa tää, otappa pidemmän kaavan kautta tämä juttu, koska se on hemmätin hauska, koska te menitte Aleksin kanssa lentokentälle siis ennen kuin Bodomi oli käynyt. No joo, niin, sanoppa kyllä, sinä. Tämä joo, on tämä joo hauska juttu. Elikkä tässähän käytiin monesti sillä tavoin, että Aleksin äidin Hondalla käytiin ajelemassa siellä täällä tuolla. Jolla oli muuten helvetin hyvä lempinimi. Runkis. Joo, kyllä, juuri näin. Mutta se oli semmoinen Honda, missä oli kasettipesä, ja me kuunneltiin aina Aleksin kanssa John Hammerin Maimovaa soundtrackia. Ja monesti ajeltiin lentokentälle, ja siihen aikaan sinne pääsi vielä sinne ylös, missä oli se baari. Ja siellä oli semmoinen kone, mistä sai ice cool drinkkejä. Ja me mentiin juomaan ice cool drinkkejä, vaikka me ei välttämättä edes lähdetty mihinkään. Nimenomaan te ette ollut lähdössä mihinkään. Ei. Me haaveiltiin, että joskus me ollaan täällä. Niin, sitä mä yritin just sanoa, että sillä ei oltu todellakaan lähes mihinkään. Ei todellakaan, ei. Vaan me mentiin sinne ja me katsottiin, kun koneet nousee. Me oltiin vaan silleen, että joskus. Te ette vaan noussut. No meillä ei noussut moni muukaan asia silloin, mutta silloin me päätettiin, että joku kerta me ollaan täällä, me lähdetään jonnekin. No, anyways. Juotiin ice cool drinkkejä. Ja silloin, kun me lähdettiin sitten loppujen lopuksi olosuhteiden pakosta tai sannelemana, päädyttiin sinne, että lähdetään Japaniin. Ja me mennään sinne vittu ice cool drinkille. Niin kukapa siellä on muuta kuin vittu Timo? Niin. Ja niin kirjoittaa soundi, että jätkät on ice creamillä, eli jäätelöllä. Ja Aleksi oli silleen, että ei vittu, et sä voi noin sanoa. Se oli myöhäistä, se oli painettu se juttu jo. Kyllä, juuri näin. Ja eli siitä tuli tää sun lempinimi Timo Ice Cream Isoaho. Niin, ja tässä ottaa semmoinen Podom-yhteisön kokoinen X-merkki Timo Isoaholle tässä vaiheessa. Voiko ne ohjeistaa? Niin, minähän olin kovin huolissani itse silloin, kun kuulin tämän Aleksin palautteen, että hetkinen, että oli kyllä mukavaa olla Japanissa hemmojen kanssa, mutta nyt tämä taisi mennä vähän niin sanotusti vituiksi. Mutta kuka ei tiedä tätä X-merkkiä? Ja minua ei kelpuuteta enää ikinä mihinkään Podom-liitännäiseen tapahtumaan, mutta täällä sitä vain ollaan näin no 25 vuoden jälkeen, että kiitoksia teille. Aika multaan muistut. No me oli pakko ottaa sut nyt tänne näin, kun ei ketään muutakaan ollut. Klasu oli kipeänä, saatana. Klasu oli kipeänä. Niin, Henkka soitti mulle eilen, että pääsetkö mitenkään, että emme keksitty ketään muuta. Niinhän tää oikeesti meni.
Mut hei, kohta puhutaan Espoosta, se kiinnostaa kaikkia, mutta Ale, otetaan sitten vielä yksi juttu, kun puhuttiin näistä lentokoneista. Kilroy lentoliput, sinä ja Aleksi, pystytkö heittämään? Tämä on takaan, tämä on hyvä juttu. Sä siis heität mun niin sanotusti bussin alle tässä, mutta joo, okei. Sä sanoit, että sä voit puhua tästä. Joo, eli Podomin alkuaikoina homma meni useasti niin, että kun mä lähdettiin johonkin reissuun, niin Kilroy Travels oli taannoin semmoinen yhteistyökumppani, jonka kautta alle 23-vuotiaat sai niinku halpoja lentolippuja. No, mulla oli sitten semmoinen niinku yhteistyötaho sinne, joka aina hoiti sitten lentoliput, muun muassa kun mentiin Japaniin tai mihin mentiinkään. Niin sä viittaat tähän. Niin se. Joo, no niin. Joo. Joo, niin Janne Turpakin. Niin, elikkä tässähän kävi sitten sille, että meillä oli joku festarikeikka Espanjassa. Ja kuten kaikki tietää, niin mä oon yläikäinen ihan mihin tahansa. Jo silloin. Jo silloin. Ja muut jampat oli semmosia 21, 22, no sä oot nuori. Aina 18. Tai 17. Niin aivan, joo. No anyways, homma meni silleen, että mun piti varoa ne liput, ja mä olin yläikäinen. Vittu, goddammit. Onko yläikäinen? On, mä olin yli 23. Te on muut, ootte tommosia saatana junnuja. Niin, no, sit siinä kävi silleen, että mä varasin lippuja. Mulle sanottiin, että nyt vaan on tilanne, että sä et pääse kyllä enää, kun sä oot yläikänä. Niin kuin muutenkin, niin kuin kummelliskin sanotaan. Ja kunnes sit löytyi porsaan reikä. Siihen aikaan muuttui avioliittolaki sillä tavalla, että puoliso pääsee samoilla eduilla kuin sinäkin ostamaan samalla hinnalla sen lentolipun. No, no kerropa tästä lisää. Se oli, no hei, jos Aleksi Laiho matkustaa tyyliin niin kuin 20-vuotiaana Espanjaan, niin sä pääset sinne samalla hinnalla sinne Espanjaan, jos sä oot Aleksi Laihon pari. Ja sit, Mr. and Mrs. Laiho. Kyllä. Ei siinä sen kummempaa. Sanoin, että no hei, okei, käytetään tätä porsaanreikää. Mä voin ihan milloin tahansa olla Aleksi Laihon pari, jos kerran laki sen niin kuin sallii. Ja Podom säästi taas monta tonnia. Podom säästi monta tonnia. Ja voi sanoa, että tätä ei ole niin kuin maistraatissa koskaan virallistettu, mutta... Muuten kun tultiin lentokentällä, oltiin ja sitten sun matkalaukku tarkistettiin ja sieltä tuli vaaleanpunaiset käsiraudat, niin oliko tää... Se oli mun käsilaukku, mutta ei ole. Niin oliko tää se paluureissu? Saattopa ollakin joo, mutta ei siitä sen enempää. Joo. No, kun sä olit vielä Aleksin pari. Ota Henkka tää mikki välillä. Lupasin, että mennään tai pysytään Espoossa. Nyt mennään aika huudiloille. Jaska, tapasit Aleksi Laihon 6. luokalla tuossa Tapiolan koulussa. Mitä tulee ekana mieleen, kun muistelet tätä kohtaamista? Ensimmäistä kohtaamista siis. No ensinnäkin se ei ollut Tapiolan koulu. Oho. Mikäs koulu? Jousenkaari. Se oli Jousenkaaren koulu. Tapasin. Joka on myös Tapiolassa, siis kaikille, jotka ei tiedä. Eikä ole, kun se on Jousenkaaressa. Se on Tapiolan kaupunginosassa. Okei, selvä. Se on Oravanahkatorin vieressä. Ja tulin 6. Aleksin kanssa samalle luokalle ja katselin sitä jätkää silleen, että onpa niin hurjan näköinen jätkä, että nyt on jotain ihmeellistä, kun siellä on pitkä tukkakin vielä. Ja mulla oli semmoinen siihen aikaan hirveän suosittu Lappeenrannassa semmoinen MacGyver look, takatukka. Ja se oli hirveän seksikäs. Ja sitten Niin sun mielestä. Niin mun mielestä. Ja sitten, no, tuohon ihan Kinotapialanto vai minne päin se on, tonne näin. Tapiolan kouluun tultiin siis yläasteelle 7, 8, 9 luokat Aleksin kanssa. Ja siellä vietettiin
siellä perustettiin, niin kuin ruvettiin treenaamaan, ja siellä oli semmoinen, se koulu oli semmoinen, että siellä, tota, siellä oli ihan niin kuin bändikämppä, ja siellä oli auditorio ja kaikki tällaiset niin kuin hienot, upeat puitteet, missä me saatettiin luoda tämmöinen pohja tämmöiselle menestystarinalle. Ja tota, eihän me silloin, no siis tietenkin me ajateltiin, että meistä tulee rokkitähtiä, mutta eihän me tämmöistä nyt, tähän on tämmöistä niin kuin aivan utopistista haavemaailmaa, mutta näin nyt sitten kävi. Mutta tota, treenattiin paljon. Samassa koulussa oli myös Henkka ja myöhemmin Janne. Jannen kanssa me jatkettiin siis lukioon Tapiolassa, Tapiolan koulussa. Ja tota, mitä nyt pitää sanoa enemmän? No mennään nyt vaikka siihen, että haaveilitte maailman tähteydestä ja sitten etsitte basistia. No, löysitte Henkan koulun kevätjuhlasta. Laitapa nyt tästä vähän muistoja. Niin, mun muistot on se, että me oltiin samassa tosiaan Tapiolan yläasteella. Ja mä olin vuoden nuorempi, nämä oli ysillä ja mä olin kasilla. Sitten Tapiolan koulussa oli tapana tehdä semmoinen kevätjuhla, missä sitten musiikkiluokan tyypit, tai itse asiassa ylipäätään niin kuin siis musiikkia harrastavat sai sitten tehdä esityksiä. Ja mulla oli sitten semmoinen niin kuin bändi kavereiden kanssa. Me vedettiin sitten siellä kevätjuhlassa sitten pari biisiä, missä mä lauloin, niin soitin kitaraa. Biisit oli Sepulturan Refuse to Resist ja sitten Slayerin Seasons in the Abyss. Ja sitten sitten siellä sattumaisin yleisössä tietenkin sattui olemaan ysiluokkalaista eli Jaska ja Aleksi. Ja sitten pari viikkoa sen jälkeen, mä muistan, me hengattiin jossain tuossa Tapiolan Stokkalla, ja sitten Aleksi tuli kysymään multa, että Henkka, haluaisitko sä liittyä hyvään bändiin? Sitten mä olin, että joo, kyllä voisin liittyä. Ja sitten tarkoitti sitä, että mun piti vaan sit vaihtaa niin kitarasta bassoa, mikä oli ihan fine siinä kohtaa. No fine jollekin, ehkä sulle. Niitä bändejä ei meinaa ollut niin hirveästi, niitä hyviä bändejä, niin oli pakko nyt sitten tehdä tämmöinen uhraus sun. Se oli ok. Joo, se, ja heidän, tai In Your Threadin silloinen basisti oli joutunut lähtemään Amerikkaan muistaakseni perheensä kerran, niin sitten mulle vapautui paikka. Oltiinko me tehty jo nyt tässä vaiheessa ensimmäinen demo? Olitte. Kyllä. Joo, ja se oli menestys. Ja ehkä jopa toinenkin. Mä tulin vasta kolmannella mukaan. Niin, otetaanpas nyt tämä Janne täältä sitten. Hän tuli heavy metal maailmaan, kun Aleksi, ketä siinä oli? Aleksi, kenen kanssa? Aleksi ja Ale haki sut ja sitten lähditte vähän no siis, paiskomaan. Niin kuin, tämähän on siis ihan hyvä tarina, kun me oltiin Jaakon kanssa samalla luokalla siellä Tapiolan musiikkilukiossa ja sitten Jaakko kerran kysyi, että kiinnostaisiko tuo heavy metal. Sitten mä olin, no, hyvään bändiin. Niin, sitten mä olin, että voin sitä kokeilla, mutta sitten Jaakko sanoi, että no ei se nyt käykään, että tämä saatana survoo edelleen. Ei se olekaan hyvä bändi. Niin, ja se edelleen survoo menemään se nykyinen jatka. No vittu, pitäkää bändinne saatana. Ja sitten meni pari viikkoa ja sitten Jaakko kysyi uudestaan, että no voitko nää nyt saatana tulla kokeilemaan sitä heavy metallia. Sitten mä sanoin, että kyllä mä voin tulla edelleen kokeilemaan. Ja sitten Allu oli just saanut ajokortin ja mulla oli mun faijan syntikka ja tota, Allu ja Ale tuli hakemaan mua himasta Lintuvaarasta osoitteesta Jääskeläntie 2. Kaikki on tärkeää. Ja Allun faijan punainen tota Volvo V50. Kyllä se mikä ehti ojaa jos. Joo, 2,5 litrainen vai no. Mut kuitenkin niin Allu ja Ale tuli hakemaan mua himasta ja mentiin nosturiin Bändiräinäihin. Mä lähdin sitten... Lepakkoon! Anteeksi vittu, lepakko. Saatana, mä oon ihan sekaisin. Totta kai lepakkoon. Niin. Lepakko siinä vaiheessa. Lepakko. Joo, ei. Lepakko. Siitä lepakon kämpästä. Kuinka moni tietää lepakkoon tämmösen keikkapaikan?
Vitsi, te olette vanhoja. Niin. Mutta kuinka moni on käynyt siellä, niin just. Mutta tosiaan, näin meni ja Alu ja Ale haki mut ekoihin bändireeneihin ja Fajan syntikalla. Kokeilin siellä tapailla jotain kappaleita. Fajan syntikalla hakevat. Miltä se hevin soittaminen sitten tuntui? No oli se vähän erikoista, mutta kyllä mä muistan, kun mä tulin himaan, mä sanoin mun brodille, että vittu, että niillä on hyviä biisejä. Että kyllä niissä oli hyviä riffejä. Mä tykkäsin niistä riffeistä. Anssi, sinä nauhoitit toisen demon ja tietenkin sitten paljon sen jälkeenkin. Oliko niillä hyviä riffejä? Jo kakkosdemo, mikä Astia studiolla Lappeenrannassa pääsin työstämään. Sen teki tosin Aleksi ja Jaska kahdestaan. Ja ihmettelin, hämmästelin silloin, mikä oli vuosi, 94, 95, jotain tämän tyyppistä, että vitsi, jos tämmöistä saisi tehdä vähän enemmän. Enpä arvannut 24 sessio, kuin muuta tehtiinkään, ja 4 vuotta kiersin miksaamassa bändikeikkoja ympäri maailmaa. Oli jo siinä vaiheessa oikeasti tosi hyviä biisejä. Anssi, nyt on pakko kysyä, kun mainitsit nuo keikkahommat, sä miksasit bändiä tai keikkoja siis pitkään, niin tämä on pitkä juttu, mutta muistelepa hieman sitä juhannusta hetkinen, mikä se oli, 98 vai? Oliko se nyt 98, se pelottavan vaarallinen ensimmäinen juhannusrundi, 2 päivää 3 keikkaa. Kouvola Party Planettiin päättyi, eli se oli Pudasjärvi. Nummirokki ekana, se oli joku ilta 8 veto, sieltä jatkettiin Pudasjärvelle, eli niinku pohjoiseen. Siellä oli, oliko 3 yöllä veto, se oli jonkun niinku Stratovariuksen jälkeen niinku se mörkövuoro. Mä muistan silloin, kun me soitettiin, niin paistui aurinko. Joo, kyllä, ja se oli niinku siis noussut. Se on se, mitä kutsutaan deadliner slotiksi. Kyllä. Ja hommahan lähti siitä liikenteeseen, että meillä oli siellä edellisen viikonlopun keikkareissulta eräs rouva lähtenyt Turusta matkaan, joka sanoi, että hän lähti ajamaan tätä teidän keikkabussia, joka oli Mampalta lainassa. Ja ennen kuin täältä Espoosta päästiin sitten Hesburgeriin, niin yhdet liikennevalot oli kaadettu ja bändin yksimielisellä äänestyksellä päätettiin, että Anki tulee sitten kuljettamaan. Ei toki ollut bussikorttia, mutta piti nyt jotenkin se bändi saada, eipä ollut siinä rouvallakaan, joka ne liikennevalot kaatoi. Siitä sitten päästiin Hesburgerista Nummirokkiin, sieltä kurvailtiin keikan jälkeen. Oliko Slayeri siellä? Katsottiin Slayeria vähän matkaa ja harmitti, kun piti lähteä kesken, mutta anyway. Niin Pantera ja Slayer oli silloin. Joo. Ja muistan sen elävästi ensimmäistä kertaa bussin ratissa ja oltiin Nummirokin siinä artistitakasysteemissä. Ja sitten sieltä tuli ilmoitus, että Slayerin rekka, mikä on täynnä suppareita, tulee nyt tänne, että kaikki bussit pitää siirtää ja siellä oli semmoinen niin 20 senttiä puolellaan semmoista slottia ja en ollut koskaan bussia siirrellyt, mutta silleen sitä siellä sitten peruteltiin ja ei, siinä vaiheessa vielä bussi oli ihan suht ehjä lukuottamatta sitä liikennevalokaatohommaa, mutta sitten kun päästiin Pudasjärvelle ja sieltä päätettiin, että kyllä me nyt yötä vasten vielä tai aamua vasten ajellaan sinne Kouvolan Party Planettiin ja ilkeekö tätä nyt sään ja sanoa, mutta ehkä se nyt voi. Siinä sitten piti pysähtyä tankkaamaan ja katsoi, että mahtuu, ei ole ongelmaa. Ja sitten myöhemmin Aleksi Laiho kertoi, että hän havahtui siihen punkassaan, kun minä, eli Anki, olin kavunut sinne bussin päälle ja kiroilin ja heittelin sieltä bussin hajonneita osia. Ja se ei mahtunut siihen tankkauspisteeseen. Ja omasta bussista niin maksoi kyllä sen Mampan bussin korjauksen. Oli aika suolainen hinta, mutta bändille ei olisi ollut varaa sitä maksaa, koska keikoista ei saatu niin paljon. Ja bussikuskin penkin alla oli 120 000 markkaa niiden 3 keikan jälkeen, mitkä oli meikäläisen vastuulla, ja voin niitä Party Planetin bileitä, kun niitä piti siellä vahtia. Mutta ei sitten Party Planetista enempää. Voin kertoa, kyllä, Kouvolan Party Planetista haluan kertoa. Minulla ei ole mitään pahaa, mitään musiikkityylejä vastaan, mutta muistanko sellainen yhtiö kuin 7. taivas esiintyi juuri ennen meitä ja joku kiiseri juoksi, kaikilla oli täysin valkoiset esiintymisasut ja en ota kantaa mihinkään, mutta joku kiiseri juoksi sieltä ihan paniikissa sieltä lavalta siihen sivuun, että hei, tää mun mikki on päällä! Mä oot, voi vittu, painukaa nyt vittuun saatana, mutta. Ja mä muistan niiltä festareilta sen, kun hain Klamydia-yhtiöltä nimmareita. Ja menin Klamydian bussiin paidan kanssa ja Tussin kanssa, sanoin, että saanko nimbarit? He kysyivät, onko sun lääkitys kunnossa? Seuraava kysymys. Siihen aikaan oli. käsittääkseni oli puhua
tällaisesta suhteellisen kovasta lättysestä, käykö se päinsä? No puhutaan vähän. Jostain nyt en muista mistä luin, mutta luin, että Anssi lähti tekemään, siis hän muun muassa nauhoitti levyn ja piiskasi yhtyettä, niin sillä meiningillä, että nyt tehdään kovin metallilevy ikinä. Joo, ei tehty. Niin. Tuli, no kysytään nyt sitten, Jaska jo vastasikin, mutta tuliko siitä semmoinen? Anssi, aloita nyt sinä, kun sä lohkasitkin tämän silloin. Joo, siis kun olin tehnyt siis ensimmäisen ja toisen albumin ja sitten oikeasti Aleksi kyseli, että pitäisi tulla niin kolmatta tekemään, niin sanoin, muistan hänelle sanoneeni, että ehkä olisi parempi, että menisit johonkin muualle välillä. Ja hyvä, kävin sitten tekemässä kolmannen, mikä on huikein hyvä albumi, niin Ruotsissa. Mutta sitten Allu kohdaili, että pitäisi niin työstellä tätä seuraavaa lättykäistä taas. Ja neloslevylle, kun olin miksannut kuitenkin 4 vuotta poikien keikkoja ja nähnyt sen ihan hillittömän energian, mikä siellä lavalla oli, ja koen, että se ei ollut aiemmista levyistä niin hyvin välittynyt, niin se oli semmoinen, niin kuin mitä halusin lähteä, että nyt niin kuin tuodaan se energisyys. Ja se, että kirjoitan blogia, siellä kerrotaan muun muassa levyn teosta, niin siellä kuvailen sitä, että se on vähän niin kuin raiteella menisi semmoinen niin kuin junavaunu, sen, kun pojat siellä soittaa, ja sitten kun tulee mutka, niin se menee niin kuin, silleen, toinen puoli nousee niin kuin jo vähän ilmaa, ja se meinaa niin kuin oikeasti kaatua se koko korttipakka. Mutta silti se ihmeen kaupalla pysyy kasassa, ja se semmoinen vaaran tunne oli, mitä muistan, että siihen lähdettiin hakemaan ihan valtavasti, ja ei äänitetty tahdinpätkissä, vaan päinvastoin, että pyydän edelleen anteeksi niitä hirveitä tuskan tunteja, mitä kaikki joutui kokemaan siihen. Mutta siis äänitettiin pitkiä pätkiä, että sinne saadaan se keikka-drive ja keikka-energia. Tämän muistan, että se oli päällimmäisenä tuossa. Mä muistan, että ne oli lyhyitä pätkiä. No. Mutta mä taas muistan, niin kun, Something Wildissa mä muistan juuri mitään, mutta Hatebreedissa mä muistan, että silloin vedettiin niin kun ihan tosi todella niin kun, tiedätkö, tiukkaa. Mutta sitten kun me palattiin sun luokse silloin Hatebreed Deathronin aikaa, niin muistan, että silloin musta oli ihan eri meininki. Muistan, silloin, niin kun, silloin ne sai soittaa pitkiä pätkiä, ja sä et ollut niin sillä tavalla, niin samalla tavalla tiukkana kuin sä olet Hatebreederin aikaa. Juuri näin. Ja siitä se varmaan se NS Groove ehkä tuohon tullutkin silloin, just tämä, niin mitä sä sanoitkin, tuosta live-meiniistä niin ammentanut. Et eka levy kun tehtiin, niin muistan siitä, että se tehtiin parhaan kykymme mukaan, ja sieltä välittyy energiaa ja drivea ja raivoa ja tämmöistä, mutta se oli paikkapaikoin pykälän levällään, mikä oli tosi siistiä. Se oli kuitenkin, just löysin Allakkani vuodelta 1997. Siinä luki, että teidän debyyttialbumin oli alun perin varattu 7 päivää äänitysmiksaus. No se ei ihan toteutunut, se meni pykälän verran pidemmälle siitä, mutta siihen aikatauluunhan se oli kohdallaan. Tokalle levylle lähdettiin niin kuin skarppaamaan soittoa, ja sitten tolle albumille tavallaan ei haluttu sitä kliinistä skarppiutta, vaan sitä live-rosoa ja sellaista, niin kuin, että siellä on jokainen yksityiskohta. On nyt tästä itse asiassa Joel, mikä se onkaan, josta URM-podcastia, ja se on Slate Digital plugareiden tekijä, sillä on hirveä määrä seuraajia tuolla. Hän kävi kommentoimassa tästä levystä juuri, että se on hänen lempialbuminsa, koska siellä on se yksityiskohtiin on panostettu niin paljon. Tämä ehkä saattaa resonoida. No, mä voin sanoa, että tavallaan niin kuin Something Wild, jossa mietit, niin se tehtiin punk-hengessä, mikä kyllä palveli silloin aikanaan sitä. Ja that's it. Juuri tämä. Joo. Kiitos. Kiitos, Timo. Missä sun stiflat on? Mun kengät on tuolla takana. Niin kuin usein mun kengät on poissa jalasta. Mutta jalassa aina kun menee ulos. Something Wildhan on levy, missä oli täysin pitelemätön energia ja täysin pitelemätön niin kuin voima semmoista. Me tehtiin asiat silloin juurikin, niin kuin sanoit, parhaan kykymme mukaan. Ja ne kyvyt eivät silloin olleet ehkä parhaat mahdolliset, mutta ne tuotti sen albumin silloin. Ja sitten kun mentiin tähän, niin me osattiin asioita paljon enemmän ja tämä tuli kanssa sinne. No joo, mutta ei sillä väliä. Niin, tästä levystä mä muistan vaan sen, että me treenattiin aivan saatanan paljon niitä juttuja. Ihan pikku yksityiskohtia. Ja sit kun
niitä nauhoitettiin, niin tavallaan siinä oli se, että niinku Anssi piiskas sen 40-50 ottoa jotain riffiä. Joo, hieno homma, joo. No niin, kyllä se pystyy tekemään vielä paremmin. Anna palaa. Ja Anssi piiskas sen siihen asti, kunnes mua rupesi vituttamaan. Niin kuin niin paljon, että no vittu, okei, no niin, no täältä tulee. Nyt sitten lähtee joku chokeholder riffi tässä näin. Joo, okei. Mutta myöhemmin vasta tajus sen, että niinhän sen pitikin mennä, koska tavallaan se, että mä osasin soittaa sen jutun, that's it, okei, okay. Mutta silti se ei ollut se hyvä otto, vaan sieltä piti tulla se semmoinen otto, missä sä oot ihan vitun vihane ja raivoissas, koska sen piti olla luomu, sen piti olla aito tunne siitä, mitä sä aiot niin kuin esittää siellä levyllä. Ja tästähän no, nimenomaan... Muuten tästä niin kuin vihaisuudesta niin. Haluaisin kertoa semmoisen tarinan, kun sä löit itseäsi Keski-Suomalla no, silmään. Joo, mutta se taas ei liity tähän levyyn. Ja piti joo. Ajaa sinut Lappeenrannan keskussairaalaan, kun tota, joo, me no, eikös, oli niin hirveä eikös se liittynyt... Se liittyy tähän levyyn, joo. Joo. Meidän piti lietsoa Alekselle vihaisuutta sinne kyllä. Laulukoppiin. Kyllä. Ja sinä löit itseäsi Keski-Suomalla niin lujaa omaan silmään. Kyllä, että minulta meni verkko kalvo halki. Joo, ja minä... Se. Minä ajoin sinut sitten sinne Lappeenrannan keskussairaalaan. Kyllä, jossa lääkäri oli pikkasen leipäätynyt. Vähän sä oot syntynyt, mutta hän oli leipäätynyt sen takia, että hän ei jaksa katsoa humalaisia muusikoita, vaan menepä sinne omaan terveyskeskukseesi. Mutta kun, niin, Espoose. Niin, Espoose. Niin, Espoose. Espoose. Mutta kun siinä oli vähän se, kun en mä nyt sinne voi mennä, kun mä olin Lappeenrannassa. Alexander Kuoppala. Espoosta. Alexander Kuoppala Espoosta. Hei, mä haluaisin vielä sanoa näissä noniin. Äänityksistä vielä silleen, että... Hate Crew, Death Rollin vai minkä? Vai yleisesti? Joo, vai? Anna se levy takaisin. Se on tuolla. Mä en halua sitä mun syliin. Ei sitä sulle anneta. Mä no, pidän niin. Tätä. No, Ale pitää. No niin. Mä muistan, että mä oon itse... mä muistan, että tässä... Nyt on varovainen... Avaa nyt se. Joo, hyvä. Niin, mä muistan, että mä oon harjoitellut niitä kappaleita yksin, siis monia tunteja. Mä muistan, että mulla on semmoinen ihan hirvittävä treeni rupeama meidän treenikämpällä. Mä oon siis mennyt... joka oli siellä nosturissa, eikö ollut? Tää oli nyt sitten nosturissa, joo, kyllä. 10:ltä sinne treenikämpälle yksin, aamulla 10:ltä ja sitten 3:ltä lähden veke. No sitten mä menin kotiin, sitten mä lähdin lenkille ja sitten mä tulin takaisin sinne, koska meillä oli bänditreenit 6:ltä. Ja tätä meni niin kuin monta kuukautta. Mä olin tosi hyvässä kunnossa noin niin kuin fyysisesti. Ja tämäkään... Olit sä varmaan henkisestikin heveskunnassa. Jaakko, oliko sulla tässä joku pointti? Anna nyt sanon. Ja sitten tämä, mentiin tuonne studiolle, niin tämäkään ei riittänyt. Ja Anssille ei riittänyt mikään. Kun te puhutte jostain pitkistä otoista, niin mulla nämä otot oli kyllä aika lyhkäisiä. No, ja se oli silleen, että jollekin iso... muulle oli pidempiä ottoja. Juuri näin. Mutta oli hirvittävän vaativaa hommaa tuo. Juuri näin. Mutta siis oli hirveän vaativa levyäänitys minulle tuo. Ja sit myös niin kun me oltiin muutettu sen nosturin treenikämppään, mikä oli myös meille iso juttu. Ja siellä me jouduttiin jakaa aika bändien kanssa. Siellä oli Amorphis, Northair, Synergy. Eikö se ole vielä kuin neljäskin? Ja me. Joo. Mut kuitenkin, että siellä on... Eruna tässä nosturin reenikämpässä oli se, että siellä lepakossa, jos jollain tuli oksennus, niin me laitettiin siihen matto päälle. Mut sit
Sitten siellä nosturissa olisi muka pitänyt siivota. Kyllä. Niin. Sieltä nosturissa kävi semmoinen, että siellä ei ollut oksennus, vaan sieltä löytyi meidän levytyssopimus yhden maton alta, jossa Amorphis katsoivat varmaankin kateellisena, jumalauta, nämä jätkät tienaa. Mutta hetkinen, mites oli levytyssopimuksen kanssa sitten HCDR:n suhteen? Siitä on semmoinen hämärä muistikuva, että kun aloitimme levyn äänitykset, niin silloin ei ole sopparia ollut ollenkaan. Ei, ja mulla on niitä kuvia, missä me allekirjoitetaan kaikki se soppari. Astia studioa. Joo, kyllä. Kesken levytysten. On, kyllä. Kyllä, on. Mulla on ne kuvat. Ja kuulin hei, jälkeen... Janne, mulla on ne kuvat. Voi olla muuten hei niin, että me sitä levyä varten me... Palkettiinko me jo silloin manageri? Se tuli niillä huudeilla, kyllä. Oli. Voi oli. Olla, että se manageri kerrankin sitten teki meille semmoisen sopimuksen, että oli sitten niin kuin... Janne sanoi, että saksalainen perseenreikä. No niin. Mutta, niin, mutta rahaa oli meillä silloin. No ei ollut. Mutta sitä alkoi tulemaan. En mä tiedä, oliko sulla, mutta mulla ei ollut. Mutta anyways, siis täytyy se vielä sanoa, että jos sulle oli helppo se nauhoitus, mä muistan niissä nauhoituksissa... Eikö mä just sanoin, että se ei ollut helppo. Niin, mä muistan sen, kun me oltiin sun mökilläs. Sä ajoit sitä venettä. No, mutta anyways, sä oot tehnyt rummut. Mutta siis tämän levyn nauhoituksissa mentiin niinku ainakin kitaroiden osalta silleen, et siellä niinku tehtiin todella pieniä pätkiä ja semmosia tavallaan, että Anssi nauhoitti pitkiä pätkiä, mutta niistä säästettiin niinku lyhyet pätkät. Muistan, että säästettiin, kyllä yritettiin säästää mahdollisimman pitkiä pätkiä, mutta saattaa olla, että joku kohta on okay, sitten jo. Mutta jouduttu sitten vähän oikein. Siinähän oli tavallaan se, että... Mun mielestä se oli just pointti, että Anssi ei kertonut, että mitä säästää. Ja plus, että se nauhoitettiin semmoisilla todella kuivilla soundeilla, joka taas johti siihen, että niinku, se oli treenattu ne biisit hyvin tarkasti, ja sitten ne nauhoitettiin semmoisilla soundeilla, että sä ei. Kuulet joka ikisen plekun iskun sieltä välistä. Yhtä pieni virhe muuttuu isoksi virheeksi. Kyllä, juuri näin. Eli lausi, Perfect Connection kyllä. Oli siellä käytössä. Joo, kyllä. Lausi tunnettiin ja sillä nimellä. Siinä palikin sitten yhtäkkiä se ongelma, että jos jotain sä sleepaat siellä, sä kuulet heti sen. Ja sitten Anssi sanoi, että okei, no niin, toi oli hyvä, otetaanpa uudestaan. Toi oli hyvä, otetaanpa uudestaan. Sitten mä muistan ikuisesti, kun katsoin tätä biisilista, niin täällä on semmoinen biisi kuin Chokehold. Ja joka lähtee semmoisella todella kuivasoundisella kitaralla, tiki, näin. Ja sitähän nauhoitettiin sitten niinku todella hartaasti, niinku, se oli, siis mä muistan... Joo, nyt rupeaa nousee traumat pintaan. joo. Eikö se klassikko kommentti ollut se, että toi oli täydellinen, ota uudestaan? Ei, mutta... Kyllä, näin siellä tapahtuu välillä. Tästä levystähän me nyt puhutaan, mutta anyways, tänne nyt se levytys. Chokeholdin alku oli semmoinen, että sitä pyöritettiin pitkään. Ja se tehtiin niin saatana kuivalla soundilla. Ja sit, mutta taas tuohon, mitä siitä oppi, oli se, että vaikka sä oot kuin valmistautunut, niin silti sä et ole valmis Anssin grilliin. Muistatko, Ale, kitaramelodioita, kun tehtiin? Meillä on tämmöinen elävä muistikuva. Siis levy on täynnä huikean hienoja kitaramelodioita. Ja se ei riittänyt ihan niin kuin pohjissakin, että se, että soitetaan oikein, vaan että se pitää nostaa niin kuin seuraavalle levelille, että siihen niin kuin pitää liittää joku tunnetila siihen hommaan. Ja muistan elävästi sen, että ohjeistus oli tähän melodiaan, että ajattele japaniinialaisia faneja. Sitä kun ne itkee, kun sä soitat sitä livenä ja ne niin kuin pillittää, kun se on niin siistin kuulonen. Ja niitä itkeviä japaniinialaisia, niitä me nimittäin siellä mietittiin jo pitkään. Mulla ainakin nämä tunteet olla. Oli ihan niin kuin kuollut jo. Anna Timo mennä vaan. Studiosessio kesti ilmeisesti 72 päivää ja päivät oli noin 15 tuntisia. Onko tämä niinku oikein suuntaista? Tämmöisen laitoin ylös, mutta voi olla, että sen kesto ei ollut ihan niin pitkä, mutta muistan laskeneen ne tunnit, jos ne tehtäisiin normaalien tuntien mukaan. Mutta myöhän aloitettiin, me en muista mihinkään me aloitettiin, mutta me tehtiin kellon ympäri duunia.
Eli käytännössä niin kuin, hyvin, niin aikaisin mitä kyettiin, aloitettiin ja tehtiin niin pitkään kuin pystyttiin. Muistan, että laskettiin jossain vaiheessa tunnit, se oli aika paljon. Se oli kesäaikaa. Joo, elokuussa. Vakkenista tultiin himaan ja sitten pari päivää ja sitten alkoi sessio. Anssi, muistatko niitä tunteja, paljon niitä siis oli? No siis varmaan 16-tuntisia päiviä oli ihan, niinku, ihan minimi 12, että jos piti baarissa käydä, mutta se oli vasta sitten loppuvaiheessa. Että kyllä enemmän niinku 16 tuntia putkeen duunia ja sitten jengi sotaan sinne takapihalle. Niin. Eli öljytynnyrissä tuli ja Allun Pontiakki sieltä raikas täysillä. Mikä oli tämä artisti? Andrew W.K. Tämä oli siis huikea juttu. Juuri tuon session aikana, niin tota, mä muistan, mä mentiin Alen ja Allukaan, mentiin kauppaan. Ekamarketin Lappeenrannassa ja sitten tota, mä muistan senkin, että me keräiltiin tavaroita siihen ostoskärryistä. Alle osa, että vittu kun tää puimuri menee ihan kierroon, se rengas väpätti sillä lailla, että vanha muori on myös, että pojat, eihän tuo mikään puimuri ole. Mä, no vittu kun se on puimuri. Se on puimuri. Mutta se meidän puimuri meni ihan vinoon, mutta sitten Allu poimi sieltä jostain levyhyllystä sen Andrew W.K. levyn, missä on naamassa, kansikuvassa on se naama on veressä. Mä ajattelin, että mitenköhän vittua tääkin nyt on. Mutta sitten kun sitä vähän kuunneltiin, se oli ihan vitun hyvää kamaa. Ja mä itse tykästyin siihen vasta paljon myöhemmin. Ja se ei, mun mielestä se Andrew W.K. just se albumi ei kerinyt vielä vaikuttaa tavallaan siihen Bonhomin just siihen. Siihen levyyn. Ei. Joo, vasta just, myöhemmin joo. Just niin. Mut siis... Toi kaveri avaa... Ei, just, nyt ei omia viinoja, ei ollenkaan, mutta tota niin... takaisin Pasilaan. Takaisin Pasilaan, Timo. Karle. No mun nyt pitää Alelta kysyä yksi juttu, koska tota, kävikö niin, että olit, sinulla oli joku sponssidiilihässäkkä ennen Hate Crew Death Roll-sessioita? Ja siihen liittyy helvetin iso auto ja kaljaa. Ei ollut mitään sponssidiille, ei suinkaan. No ehkä nyt tän voi sillä paljastaa. Nimellä niitä kutsuttiin. Joo, niin kyllä joo, ja mä muistan, että kyseinen henkilö suuttui ihan vitusti. No joo, anyways. Eli paljastapa nyt sit jotain. No nyt voin kertoa. Ale yksi semmoinen pikku juttu, että kuka ei olisi suuttunut ihan vitusti, joka oli meidän kanssa tekemisissä niihin aikoihin. Janne, tässä puhutaan vielä. Mutta ei vaan. Eihän nyt suinkaan. Siis tämähän oli sille, että tämä noin aikanaan siihen aikaan, kun Hate Crew Death Roll-levyä nauhoitettiin, niin tuota, eräs sukulaiseni niin tuota, oli töissä Koffilla. Oli isona pomona siellä. Sitten kerran aamuna, yksi aamu sanoi, että hei, jätkät, tehän varmaan tarvitte siellä jotain niinku piristettä tai niinku juotavaa tai niinku siis ylipäänsä tämmöistä niinku joo. Niin että menkääpä sinne Lappeenrannan terminaaliin, että johonkin rahtiterminaaliin, että siellä on teillä lasti. No, sit me mennään sinne, siellä on Anssi Kipolle sitten batteria, muutama lava ja viisi lavaa batteria. Ja sitten oli muutama lava tämmöisiä muita virvokkeita. 15, se oli korkeampi kuin Henkan bassopinkka, joka oli siellä Makkarin salakarjaspulun valokuva siitä. Kyllä, joo. Eli Koffin tuotteita. Mitä maksettu mainos. Olivatkaan, niin. Ei joo. Ei ole maksettu mainos, joo. Mutta anyways, niin tota, ja ne kuvat on mahtavia, kun niitä ahdetaan sinne peukeetin takakonttiin. Ja sitten on ne kuvat mullakin vielä jossain, missä on ne pinot ja ne on isompia kuin minä. Jopa isompi kuin minä, ja isompi kuin Aleksi Laiho. No, mutta kyllähän niillä kelpas rollatella menemään. Ja kauan kun meni, että ne kaikki olisit saatu, koska muistan sitä tällaisen, että muista. Se kaveri oli sanonut, että soita sit, jos tarvit lisää. Ja sitten meni semmoinen niin viikonpäivä, ja sitten sinne koodattiin, että saiko sitä lisää? Ja se oli lyönyt luuria korvaan. Joo, kun se suivaantui pikkasen siitä, että tämä asia oli mainittu jossain tietyssä tamperelaisessa julkaisussa. Ja olinko asialla taas vai? No mikä se SL alkava media onkaan, mikä julkaisee musiikkihommia, niin... Salama. Joo, niin. Suosikki. Joo, niin. Sitten mä kuulin myöhemmin vaan, että tämä kyseinen henkilö oli joutunut
kuolema juoksemaan ympäri toimistoa keräämään kaikki SL alkavat julkaisut pois pöydiltä, ennen kuin kukaan näkee mitä. Kun oli Aleksi Laiho sitten ilmeisesti ilmaissut jollain tavalla siinä jotain tämmöistä epäkaupallista yhteistyötä. No niin, joo. No mutta saat tuhan näitä. Kohta päästämme myös yleisön kysymään jotakin, jos kysyttävää on, mutta ihan muutama juttu vielä. Siis nyt on pakko... Mutta ei tuota viikatteen Kallea. No jos on jotain hyviä kysymyksiä, niin kyllä se käy. Mutta on omat viinat myöskin, että nyt pikkusen... Mutta hei, nyt tämmöinen juttu, pojat hei, että okei, lähditte tekemään maailman kovinta metallilevyä. Kyllä sitä ainakin yksi sellaisista tuli, mutta siis biisi nimeltään Triple Corpse Hammer Blow, niin voiko olla kuulimman nimistä metallibiisiä? Mun mielestä ei oikeastaan voi. No. Kyllä mä muistan silloin, kun se Aleksi sen heitti, niin mä muistan, että se oli semmoinen todella niin kuin räikeä provokaatio. Ja ylipäätään mun mielestä tämän levyn biisin nimet oli niin kuin enemmän semmoisia niin kuin provokatiivisia. Mä muistan, Aleksi oli sellainen, niin kuin, että mä muistan esimerkkinä toi Bottom Beach Terror. Mä muistan silloin, kun me oltiin siellä sun studiolla, kun sä sanoit, että yksi biisi, tämä nimi on Bottom Beach Terror. Mä muistan, että mä rupesin nauraa. Mä et, mitä vittua? Sitten se oli, että joo, eikö se ole kova? Mä et, on se kyllä. Eihän voi olla niin kuin metal-bändissä, voi olla niin kuin niin. Beach. Bottom Beach. Sanaa. Siis toi, se oli ihan niin kuin... Onko se beach vai? Toi oli siis Aleksin ihan neroutta. Siis nyt kun sä tajusit, että se on beach. Oh, okay. Nyt Aleksandrilta korkki kiinni. Mutta siis... Eiku vesikorkki auki. Mulla on ihan samat fiilikset kuin Henkalla, koska siis me luotettiin kaikki Aleksin niin kuin säveltäjän kykyihin ihan 100%. Vittu, nyt tulee hyvää kamaa. Sitten aina ne pääsivät välillä yllättämään nuo niin kuin sanotukset, nuo biisien nimet. Oltiin, että ei vittu, että... Tämähän on ihan nerokasta, että tämä on niin kuin vittu, tämä on ihan... Eikö mä muistan, me oltiin siellä studion pihalla, ja sitten Aleksi sanoi, että tämä biisi on Bottom Beach Terror. Sitten mä olin, ei vittu, tämä on kyllä erikoinen nimi, mutta on tuo vittu tuo aika kova. Ja sitten niin sit mun mielestä niin kuin tämän biisin, siis koko tämän levyn niin kuin jälkeen, niin kaikki niin kuin tavalla, Aleksi sanoi semmoinen provokaatio niin kuin pysy niin kuin kaikissa, mitä hän teki. Mutta tolloin alkoi tuo tavallaan ihan uusi... Provokaatio. Eikö just se, että niinku uskalsi niinku heittää semmoista läppää. Joo, mutta sitten myös esimerkiksi Six Pounder oli niinku tavallaan hyvin yksinkertainen biisin nimi, mutta sitten jos ajattelee lyyrisesti kappaleessa, että sä vaan sitten sanoit, että 666 Pounder, mikä on niinku hyvin yksinkertainen asia, mutta se on niinku... Niin rokas tavallaan, kaikessa yksinkertaisuudessa. Saanko sanoa samaan kappaleeseen liittyen, niin mulla on elävä muistikuva siitä, kun tehtiin pohjat ja sitten rumpujen jälkeen äänitettiin komppikitarat, sen jälkeen vasta basso. Ja Aleksin kitaraosiota tehtiin Six Pounderin kertsiin. Ja siinä on se yksi semmoinen niin kuin spesiaalimpi tavallaan nuotti, minkä hän soittaa, mikä muuttaa sen soinnun niin kuin vähän erikoisemmaksi. Ja totesin sus kakkoseksi ja totesin alulle, että eihän siinä nyt tällaista voi soittaa, mihin Aleksi sanoi, että no todellakin siinä juurikin soitetaan tämä, mihin sitten oli silleen, että niin, mutta kun eihän sitä nyt voi soittaa tuohon, ja Aleksi sitten käytti hieman aikaa tähän selostamiseen, että no se on, tämä on just se oikea ainoa tapa, miten se voidaan soittaa, jonka jälkeen pari kertaa, kun olin sen kuunnellut, no siis tälleen se täytyy, eihän siinä ole mitään muuta tapaa tehdä se kuin näin, mutta siis se oli nerokasta sekin häneltä, että se niin kuin ensikuulemalta oli itselleni, että tämä on aivan väärin, eihän se voi näin olla, ja sitten kun sitä muutama kerran kuuntelin, siis aivan silkkaan eroutta. Huikee. Just siitä kanssa, mutta myös Six Pounderissa on siinä kertsissä. Joo. Just ennen kuin tulee Six Pounder, se yksi nuotti. Kyllä, kyllä. Mut just tää sama niinku analogia sopii siihen niinku tohon lyriikkaan. Just kyllä. Triple Corpse Hammer Blow, että se on niinku, että aluksi on, mitä vittua. Se on, ei, kyllä tää on just hyvä. Ja Aleksin erous on niinku siinä. Ja ajattele, mikä on kuulimpi levyn lopetus, hirveä turpaanvetobiisi, Hate Crew Death Roll, ja viimeiset sanat levyllä on fuck you, mikä on niinku, ja iso jengi huutaa. Meitä oli siis niinku hirveä iso Lappeenranta-kööri siellä vetämässä niitä taustahuuto-osioita, fuck you. Siis varmaan niinku parikymmentä henkeä, kaikki ne köörit on tehty silleen isolla laumalla. Niin siis, oliks mä siellä? Toivottavasti. En muista mitään.
Okei, hemmot, yksi tai kaksi juttua. Kohta nähdään Tuskan keikka vuodelta 2003. Sehän nyt on tietenkin suhteellisen spesiaali, koska muun muassa tämän miehen viimeinen Podom-keikka. Kyllä. Koskaan. Timo, mä keskeytän sinut. Ei, ja nyt Aleksanderille ehdottomasti aplodit. Mä kuulin hauskan anekdootin tästä kyseisestä keikasta. Mä pilaan nyt kaiken, kun mä kerron sen nyt heti. Aina mä pilaan kaiken. No niin. Ja Timo, mä toivon, että sulla on parempia juttuja tämän jälkeen. Mut muistatko, Aleksander, ketkä oli kitarateknikkoina tuolla keikalla? Tuskas 2003. Niin. Ei kyllä mitään muistikuvaa. Antti Virman ja Roope Latvala. Eikä ollut. Kyllä. Hyvin käsijäsi legasin. Siinä oltiin paikkaa hakemassa kahden miehen toimesta. No mut hei, oikeasti kun se nähdään tuossa kohta, niin tämmönen aika yleinen kysymys, millaisia muistikuvia keikkaan liittyy, mitä nousee mieleen muutakin kuin tämä Jannen mahtava huomio. No mä muistan semmosena, että siinä kesänä niin Ale tuli bändikämpälle. Sanoi, että hän on mennyt kihloihin ja nyt loputaan pelleily. Ja no, mutta jo, kaikki, minä nyt tietenkin ymmärsin, että ei jaksa tätä hommaa. Mutta hän kuitenkin lupautui kuitenkin tekemään nämä sovitut keikat. Oltiin ammattilaisia. Tehtiin nämä sovitut keikat. Oliko niin, että oliks muka, tiedättekö me, että Tuska oli Alen vikakeikka? Tiedettiin. Ja sitten no mä tiesin ainakin. Mä olin aina jolleen kerrottu. Niin. No mut kun sä olit niin nuori. Olin 18. 17. Niin sitten mä muistan, että mä tehtiin se keikka ja kyllähän se niinku kaiversi mieltä, että kuitenkin olin niinku itse teini-iässä tutustunut Aleen ja vienyt bändin alkuajoilta jonnekin tämmöiseen tietynlaiseen maineeseen ja niinku isoksi bändiksi. Että ollaan jo niinku Tuskassa ja kaikkea, että niinku siellä on tuhansia ihmisiä katsomassa, ja sitten hän niin kuin lopettaa, että mikä helvetti tämä juttu on. Mä muistan, että mulla oli itselläni aika pitkä masennus sen jälkeen, ja mutta mä muistan, sen, se keikka oli kuitenkin niin kuin aika semmoinen tavallaan, että tässä punnittiin nyt se, että ollaanko me ammattilaisia, että lopetetaanko me nyt tämä bändi vai mitä me tehdään, koska me ollaan päästy aika pitkälle jo, niin sitten me vaan päädyttiin siihen, että ei lopeteta, koska ei mitään järkeä. Sota ei yhtä miestä kaipaa. Vaihtelut. Mutta näin se vaan oli, ja sitten me jotenkin me saatiin se tehtyä. Jotenkin saatiin fiilikset silleen, että vedetään tämä keikka ja sitten mennään eteenpäin. Mutta tähän vielä lisään sen, että minusta Aleksi aina puhuu, että jos joku meistä lopettaa, sitten tämä bändi loppuu. Tähän mä viittasin juuri. Joo, niin just joo, mutta minusta Aleksi sanoi, että jos joku meistä lopettaa, sitten tämä bändi loppuu. Aleksille se oli tosi kova. Niin oli. Enemmän kuin kellekään meistä. Joo, mutta Aleksi sanoi tässä aina, ja sitten kun Ale päätti lopettaa, mikä oli tietenkin varmasti sullekin iso juttu. Ja me syytetään kaikki nyt sua. Niin. Sen takia me meni niin. Yleisö myös. Kaikki inhoaa Aleksanderia. Ei, mut vielä. Tänään. Mut vielä se, että Aleksi oli, jos joku lopettaa, sitten me lopetetaan. Niin sitten me tehtiin tuo Tuska ja se meni hienosti ja sitten lopetettiin ja sitten me ei lopetettu. Ei lopetettukaan.
tai niinku mutta niin. Ei lopetettu. Lopetitte hetkeksi sinne keikan jälkeen. Mutta se oli siis ei kyllä Aleksi jossain vaiheessa tuli järkiinsä, että ehkä me voidaan jatkaa sittenkin. Niin. Kaikista ongelmista mitä meidän bändissä oli vuosien varrella, niin se oli ehkä sellainen ensimmäinen sysäys ja se oli Aleksille tosi vaikea paikka. Se oli hemmetin vaikea, koska se muutti koko bändin dynamiikan ihan täysin. Joo, joo. Ja sitähän sä et ole ikinä, kun se ei tajunnutkaan, kuinka bändin dynamiikka muuttui ihan täysin, kun sä lähit menee. Mutta se oli musta hienoa, että Aleksi sitten kuitenkin tavallaan pyörsi sanansa, että ei lopetetakaan, onko tämä sitten joku toinen tyyppi. Kekkonen keihäänsä ja menossa. Mutta mä muistan vain sen, että me käytiin tässä niin kuin hyvin syvä keskustelu siitä, että mitä me aiotaan tehdä bändille, joka on päässyt näin pitkälle. Et eihän tässä on niin kuin näissä meidän jutuissa, me oltiin varmaan niin kuin, totta kai me oltiin naiiveja, pieniä poikia, niin eihän tässä ole mitään järkeä, mitä me ollaan niin kuin aikaisemmin sanottu, että bändi loppuu tähän, kun yksi hemmo lähtee. Niin kuin, nyt oli just se hetki, että ruvetaan tienaamaan bändille ja nyt tämä niin kuin vihdoin maksanut, niin kuin maksaa palkkaa ja tämmöistä. Niin, kyllä se oli vedenjakaja. Oppirahat sikseen, mutta myöskään en halua oikeasti, minä vaan vitsailin. Kaikki meistä kunnioittavat Aleksandrin päätöksiä täysin ja hän on silloin aikoinaan valinnut elämässään kuin hän on valinnut. Ja me päästiin siitä yli ja meidän bändi jatko siitä hienosti, mutta... Päästiin siitä eroon. Yli. Hei, viimeinen kysymys, aika loppuu kesken. Ollaan elokuvafestivaaleilla niin ja tuossa nähdään Amadeus myös myöhemmin, teidän yksi kollektiivisia suosikkeja, mutta Amadeuksesta sanoo jotain, jos haluat, miksi se on teidän suosikki, mutta mainitkaa myös muutama muu leffa, mitä Bodomin keikkabussissa ja tuolla katseltiin silmät kiiluen. Miami Vice. Siis älä vittu vie nyt. Hei, älä rupea saatana hiplaasta jätkää. Amadeus, mikä tänään nähdään, niin siitä on moni pätkä, mitä on päätynyt levyllekin, ja siitä on moni semmoinen anekdootti, mitä on päätynyt ne on ikään kuin levylle, mutta niin, tavallaan niin kuin... ne jutut, mitä aikanaan esimerkiksi Laihon kanssa tehtiin, kun me ajeltiin sillä Hondalla niitä Helsingin öisiä katuja, kuunneltiin niitä Miami Vice soundtrackia, kuunneltiin, niin kuin, siis ne oli ihan äärettömän tärkeitä juttuja silloin. Ja ne on äärettömän tärkeitä juttuja nytkin, edelleen. Amadeuksesta sen verran, että siinä on semmoisia juttuja, mitä niin kuin, ei moni tajukaan, kuinka paljon siellä on niitä juttuja. Niissä levyjen introissa ja levyjen niin kuin siellä biisien sisällä ja kaikkea tämmöisiä. Kyllä. Ne on todella tärkeitä juttuja ollut aikanaan. Et siinä mielessä, niin kuin se, että jos te, oot sä nähnyt Viikatteen laulaa ja sen leffa, niin siinä on kyllä siinä on hyviä juttuja, mitä kannattaa oikeasti katsoa. Mä haluan sanoa nopeasti tähän väliin, että jos mun pitäisi jotenkin tiivistää se aika, kun Ale oli meidän bändissä, tai siis ne ekat vuodet, niin kyllä Alen ja Allun se Amadeus-fanitus, niin se oli ihan vittu huikea. Se vaan tarttu kaikkiin, niin kaikki että ei vittu, tää on maailman kovin levy, tää on maailman kovin leffa, ja vittu oikeesti se oli vaan niinku, se oli sitä aikaa. Joo, mä en olisi varmaan koskaan innostunut Amadeus-leffasta, jos niinku nojapäät ei olisi ollut niin kuumana siitä. Sitten sen lisäksi totta kai myöhemmin tuli sitten Blues Brothers, sitten myöhemmin Big Lebowski jo tietenkin. Ace Venturat siinä välissä. Tietenkin, joo. Ja parit kummelit. Niin, ne ei ole leffoja. Kultakuume. Älä nyt anna sitä mulle. Pakko mainita myös. Anna sä nyt Alelle. Top Secret 2001 Euroopan kiertueella katsoimme
meikäläisen mukana tuoman VHS-version joka ilta paitsi yhtenä iltana, koska miekan kiillottajat, kun oli meidän kanssa samassa keikkabussissa ja he sitten pistivät hanttiin, kun ne oli saksalaisia siinä hieman, ehkä saattaa saksalaisia mollata, niin ne sanoivat, että tänä iltana me katsomme saksalaista sitcomia ja me oltiin niin suivaantuneita siitä, kun ei saatu päivittäistä tai ei siis joka iltaista Top Secret-annosta. Me mentiin sinne bussin lounge-osastolle, missä me käytiin verbaalisesti läpi tämä Top Secret-elokuva, koska meidän oli pakko saada se. Vittu, me oltiin tyhmiä. Sitten vielä ehkä tähän ihan lopuksi, niin siis se mitä Aleksi katsoo eniten ehkä rundeella, niin oli kuitenkin varmaan Seinfeld. No ei se edes kattonut, kun se nukkuu. Semmoisia, mitä Aleksi katsoi sillä tavalla, että hän havainnoi, niin oli oikeasti Lebowski. Lebowski. Niin. Se laittoi aina Seinfeldin pyörimään, kun se halusi nukkua. Niin. Se oli hauska semmoinen juttu, että Allun punkka oli siellä jossakin, missä se oli, mutta se meni aina sen bussin takaosaan, laittoi Seinfeldin päälle pyörimään. Ja sitten siinä on joku 20 tuntia sitä helvetin Seinfeldiä, tai 10 tuntia, ja sitten se nukkuu, se menet sinne bussin takaosaan, niin se nukkuu siellä, mutta Seinfeldin ne ihme basso plörinät, ne siellä se niinku intro tulee, ne aina tulee sieltä saamari, ne se tulee sieltä oven läpi, Allu nukkuu, ja sitten se koko ajan se Seinfeld vaan pyörii siellä, 24-7, me ei tiedetä, nukkuuko se vai ei, onko se hereillä. Vahvistavan huhu kertoo, että vielä kun Aleksi lähti kiertueelle, niin Vuosaaressa hänen asunnossaan myös pyöri Seinfeldin tunnari 8 viikkoa. Kyllä, ja saattoi aiheuttaa melkein tulipalon se DVD-soitin, kun se pyöri niin pitkään tyhjään. Mutta mun mielestä ja meidän kaikkien mielestä varmasti niin tärkeää mainita Seinfeld oli Aleksille erittäin tärkeä. Kyllä. Ensi vuonna on sitten Seinfeldin näyttäjäiset täällä. Monta en tiedä, mutta voin ottaa Aleksi Laiholle nyt uploadit tässä vaiheessa. Tuleeks viikatteen Kalle tänne ensi vuonna? Ilman Aleksia kukaan meistä ei olisi tässä keskustelemassa näistä asioista. Juurikin näin. Ja olemme kiitollisia. Oliko sulla, Timo, ei täällä ollut minulla, tai oli, mutta en nyt kysy enää, mutta oliko nyt siellä yleisöllä sitten kenties kysymyksiä? Niin yleisökysymyksiä, joo. Täällä olisi. Terve. Ensin kiitos kaikesta musiikista ja inspiraatiosta. Mä oon ulkomaalainen, että onko se ok, jos mä kysyn teidän tämä kysymyksen englannin kielellä. Yeah. All right, so every band, when they start, they kind of linger between the inspirations about their sound. When did Children of Bodom sort of felt like, okay, this is the sound that Children of Bodom is? Where did you find this? Was it already in Something Wild or in Headbreeder or so Follow the Reaper? Yeah, thank you. Great question. My personal opinion is not the most maybe preferred, but we are here to celebrate Hickory Death Row tonight, and for me the first three albums had these neoclassical whatever Mozart and whatever bullshit that I can't watch for nowadays anymore because I'm an old man, but I mean honestly I think Hickory Death Row was when Bodom found their sound, and the first three albums are great and legendary in their own way, and they made the band rise to the level what led to other things. But musically, I think we really, really found our style on the fourth album. Thank you very much. Thank you. Well, I have to say that in a way, the first one, Something Wild, it was experimental in a way because it was filled with neoclassical style and it was filled with different kind of style, of course, because band was doing the first album, we were young people, we were trying different kind of things. We were young. Jonne, god damn it! I will fucking kick your ass after this. Well, anyways. Like, every time in a fucking
tours. Well, anyways, yeah. But you have to start from somewhere. You have to start from scratch, you know. You have to kind of like, you have your idols. You have your kind of like, what do you want to follow? You, Alex, you wanted to follow, for example, like Yngwie Malmsteen. He wanted to follow like Paul Gilbert, Steve Vai, stuff like that. Of course, everything that, you know, it can be heard in something well album. Of course, it's kind of like mixture of different kind of things. But then the music evolves and you go forward. On Hatebreed, it was much more like tighten up something wild way. And when you go to Hatebreed Retro, it was kind of like the mixture, it wasn't there anymore. It was kind of like fit in, but still, you know, it was still kind of like pure energy because Alexi made the songs, yeah, for sure, but he was in a way kind of like, when we talk at the fourth album, he was in a way kind of like everything was tightened up in a way. So that's why the album is so really, you know, tight and energetic and aggressive and stuff like that, yeah. I think that Follow the Reaper was actually the first like big difference. The first two albums were like, you know, and then Follow Reaper was like something different, and then Hatebreed Retro was like even further. But may I ask an Easter egg question about this? Yeah. Easter egg? Yes, it's something that has been on my mind a lot. Yeah. In Boot 'em After Midnight, there is a section that is very reminiscent of Hans Zimmer's soundtrack for the movie The Rock. Oh yeah. Alexei, he was the big fan of. Well, Hans Zimmer was a big inspiration. Yeah. Yes, we love the Rock soundtrack, and it's no, we can't hide it that it was a influence. It's not a secret. Yeah. And not but like long a ago, Nightwish. Yes. You know, he used a lot of melodies from Hans Zimmer songs. Yeah. He used a lot of melodies in Something Wild, for example, from Amadeus, what you're gonna see tonight, yeah. And that's okay. And Hans Zimmer or whatever movie soundtracks was, even though I have to say like Miami Vice soundtracks, they were really big influence to Alexi also. So that's not a secret to, not to steal, but to get influenced by them. Yeah. Ok, kiitoksia kaikille. Kiitos. Tämä Kallen kaveri halusi jonkun, vai kysyykö se vaan kaverin puolesta? Mikä on elämän tarkoitus? Aika loppuu. Jos on päivän polttavia kysymyksiä, niin hemmot on kyllä tässä vielä hetken, että voit olla käydä ottamassa. No, ale käy vessassa, mutta se heti sen jälkeen voi kysyä. Mä oon vanha mies, niin mun pitää käydä. Mutta siis prosta nyt pieni tauko ja sitten kohta pläjähtää vähän heavy metallia.